さあ、旦那。さあ、旦那。Haista vittu! Painu vittuu, saatana! Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Painu vittuu, saatana! Mene säkin kotiis. Saatana! Voi vittujen vittu! Vitun dorkka! Satana! Mene säkin kotiis. Vitun mulkku! Jumalauta! Vittujen kevään! Painu helvettiin. Vittu! No voi helvetti! Haista vittu! Mitä helvettiä? Vitun mulkku.
Pitun dorka. Pitun dorka. Perkele! Painu helvettiin. Sä oot kyllä yks kyrvä.